aloitetaan hyvillä uutisilla. Gallupithan eivät koskaan äänestä, mutta tässä uusin Gallup 10 vaalipiiristä 19%. Tämän päivän. Mä pistän tämän kiertämään, niin on vähän luettavaa, niin sitä voi katsoa noin niin kuin hyvänä uutisena. Mutta hyvät ystävät, ensin lämmin kiitos kutsusta. Tämä on ollut vähän kovan onnen keikka, että tämä on peruutunut nyt 2 kertaa. On ollut tuhkapilvejä ja on ollut molemmoista. Ja mä tärisin eilen Strasbourgin lentokentällä, kun matkalaukku, kun kone oli 40 minuuttia myöhässä. Ja uhkas käydä jälleen niin, että jatkolento Amsterdamista jää toteutumatta, mutta onneksi sekin oli myöhässä. Olin kotona 2 aikaa yöllä. Mutta eihän sitä nyt vaalitaistelun aikaan tarvitse kovin paljon nukkua, että 3 tunnilla, jos juttu on tavanomastakin lennokkaampaa, niin ottakaa tämä huomioon. Mutta hyvät ystävät, nyt on kyllä suomalaisessa politiikassa ennennäkemättömän myllerryksen paikka. Vaikka gallupit eivät äänestä eikä yhtään ääntä ole vielä annettu, niin suunta on täysin selvä. Vanhat puolueet on menettänyt otteensa asioiden hoidosta ja ihmisten sydämestä. Ja perussuomalaisten pitkä työ on tuottamassa ison tuloksen. Ja uskon, että myös tässä vaalipiirissä saadaan hyvä tulos, mutta se ei tule vain gallupeja tuulettamalla, se tulee kovalla työllä. Kun lähdin europarlamenttiin ja monen teistäkin äänillä, niin ajateltiin, että sinne se Soini hukkuu kuin hyttynen soppatykki, ei kuulu mitään. Mutta niin ei käynyt. Väitän, että se liike oli oikea, koska nyt se mitä sanoin presidentinvaaleissa, missä EU siellä ongelma, niin alkaa olla kaikkien näköisellä. Tämä siis ei voinut tulla yllätyksenä. Nyt meidän maa ja monet muut Euroopan maat asetetaan pelureiden ja valehtelijoiden velkojen takaajaksi ja lopulta maksajaksi. Tämä tilanne on äärimmäisen vakava ja siinä hyviä ratkaisuja ei ole lainkaan. On vain huonoja ja huonompia. Ja meidän hallitus on erittäin hermostunut, kun he tietävät, että ennemmin tai myöhemmin tämä euroalue tässä muodossaan on hajotettava. Ja siinä on 2 mahdollisuutta. Joko nämä maat, jotka on hoitanut asiansa huonosti, suljetaan pois, potkastaan pois, kreikat ja vastaavat. Tai sitten ne maat, jotka on hoitanut paremmin, Saksa ja Suomi, palaa omaan valuuttaan. Tämä joudutaan ennen pitkää tekemään. Koska nyt mitä tapahtuu Euroopassa on se, että ne leikkaukset ja supistukset ovat niin kovia, että nämä yhteiskunnat yhtäkkiä ei kestä sitä. Sen takia autot palaa, mellakoita on, koska ne ihmiset ei tule enää toimeen eläkkeillään, rahoillaan, töillään ja muilla. Ja kun ei ole rahaa ei jousta valuutassa, niin silloin ihmisiltä leikataan juurta myöden. Nämä on monimutkaisia asioita, mutta niihin on yksinkertaisia ratkaisuja. Ja se yksi asia on se, että jokaisella maalla pitää olla oma kansanedustuslaitos, joka tekee ne päätökset ja kantaa niistä vastuun. Nyt kun meillä ei ole tällaista tilannetta, niin virheitä tekee yhdet ja maksajina ovat toiset. Jos muistatte sellaisen ajan, kun oli Neuvostoliitto olemassa, kun siellä oli ongelmia, niin kaikki kokoontuvat Moskovaa, iso karvahattu päähän ja Kremlin muurille heiluttaa ja sanottiin, että lisää sosialismia, niin kyllä se siitä hoituu. Nyt, kun meillä on Euroopan unioni, mennään Brysseliin, herroja on siellä pitkiä poikia, sanotaan, että lisää integraatiota, niin kyllä se siitä hoituu. Ei hoidu. Vaan te tiedätte, monella teillä on pitkä elämänkokemus, te tiedätte, että pitkään et voi syödä enemmän kuin tienaat. Täytyy realistiselle pohjalle rakentaa talous ja elämä ja oleminen.
Jos näin ei tapahdu, ei tule tulosta. Mä oon ollut siellä Euroopan unionissa nyt 18 kuukautta ja täytyy sanoa, että on ollut ennen näkemättömän mielenkiintoinen matka. Speden sketsit byrokratiasta ovat kevyttä tavaraa Euroopan unionin rinnalla. Otan pienen esimerkin. Menin sinne ja sanoin, että Timo Soini Suomesta, sitten ne sanoivat, että kuva tohon ja allekirjoitus tohon ja pankkitili tohon. No mä sanoin, että no, mitäs varten se pankkitili, no maksetaan sille sulle palkka ja kulukorvaukset. Mä sanoin, että epämukavaa. Sitten ne kysyivät, että mikä sun pankkitilin IBAN koodi on. Mä sanoin, että mikä se on. No se on se koodi, että IBAN koodi. Mä sanoin, en minä tiedä. No jos et tiedä, niin ei voida palkkaa maksaa. No, seuraavan kerran kun menin Brysseliin, niin sanoin, että nyt minulla on IBAN koodi. Ja kysyi, että mikä sun tilin PIK-koodi on. Mutta en minä tiedä. No tule uudestaan ja sitten kun sulla on PIK-koodi. Minä menin uudestaan. Nyt minulla on IBAN-koodi. Nyt minulla on PIK-koodi. Tässä on minun tilini numero. Rouva kysyi, että mistä me tiedämme, että tämä on sinun tilisi. Mä sanoin, että kenenkään muun tilille pistäisi oman palkkarahani. En minä voi tietää, sanoi rouva. Mä ajattelin, että missä on tämä piilokamera nyt. Ei sitä missään ollut. Tällainen kolminkertainen byrokratia, no lopulta se onnistui. Sitten sanoin, että no kulukorvaukset, kun lennellään ja tollaan, että mistä ne saa? Juu, ne saa anoa. Mä sanoin, että missä voi anoa? Ei tässä voi anoa, menkää tonne. Menin sinne, voiko anoa nyt? Sanot kyllä. Nyt oli ensimmäinen päivä, niitä sai anoa, oli toinen päivä, niin mä sanoin, että antakaa mä arvaan jo. Teillä on rahaa, mulla on laskut, mutta kun pitää maksaa ensimmäinen päivä, niin se siirtyy kuukaudella. Sanoit, aivan oikein. Eli siis tämmöistä tämä on. Ja kun tämä mylly pyörii, ne jotka teistä on maanviljelyksen kanssa ollut tekemistä, tai lapset on maanviljelijöitä tai muuta, niin tietävät tämän byrokratian. Ja tällaista raportointia ja blanketin täyttöä on maailman ääri. Ei hyvä. Eikä toimi. Nyt jos me katsotaan meidän politiikkaa tällä hetkellä. Meillä on hallitus, joka ei uskalla tehdä päätöksiä. Nyt odotetaan vain seuraavia vaaleja ja kauhun sekaisin tunteen. Mä oon joskus sanonut, että sosiaalidemokraateista heillä on erittäin kunniakkaat perinteet. Mutta nyt tekisi mieli kysyä, kun heitä katsotaan, että valitaanko demari vai pätevä. Kumpi? Spesialisti vai sosialisti? Ja tulos ei näytä kovin hyvältä. Jos SDP on 18% Suomessa, niin on se tilanne aivan maalta. Jos me katsotaan keskustaa, sehän on mainio puolue. Älkää loukkaantuko. Mutta kun Kepulta kysyy, mikä on kanta ydinvoima, no se on puolesta ja se on vastaan. No mikä se on Euroopan unioni? No sehän on puolesta ja vastaan. Mikä se on jätevesiasetuksen? No se on puolesta ja vastaan. No mikä se on Kääriäinen? No puolesta ja vastaan. Eli mikä Kepun linja on? No se on puolesta ja vastaan. Ei siitä kukaan tiedä yhtään enempää. Ja kokoomus. Ne on komeita poikia, vaikkei mua sinänsä pojat sillä lailla kiinnosta. Mutta kun mä katon sitä, eli kokoomuslainen politiikka on usein sitä, että köyhää kannustaa se, kun sinulle sanotaan, että otetaan tuet sulta pois, niin sun täytyy ponnistella. Mutta rikkaita kannustaa se, että annetaan sulle lisää rahaa. Mä oon joskus sanonut, että jos kokoomuslainen näkee sut tuolla veden varassa, hyppääkö se sinne pelastamaan sua? Ei. Heittääkö pelastusrenkaan? Ei. Se nostaa peukun pystyyn ja sanoo, tsemppiä kuin kovempaa, kyllä se siitä. Eli meillä on tämmöisiä tilanteita yhteiskunnassa, ja jos ajattelette nyt tätä vaalirahaskandaalia, joka on todellinen skandaali, ja jota ei ole selvitetty sydänjuuria myötä. Mä väitän, että nämä perussuomalaisten kannatuslukemat johtuu osin siitä, että ihmiset on piripintaan kyllästyneitä siitä, että heidän johtajansa ja valitut johtajat eivät puhu totta. Ihmiset kestää sen, että asiat on vaikeita, ne ei ole helppoja hoitaa, mutta jos puhutaan totta,
Mutta nyt kun muisti palaa sitä mukaan, kun kiinni jäädään, niin se ei kerta kaikkiaan käy. Ei se käy minkään puolueen kannattajalle. Ei minkään puolueen. Oli sinun kantasi mikä tahansa. Minä arvostan sitä. Mutta on aivan varma, että haluat, että sinun kansanedustajasi, ministerisi, kaikki puhuvat totta. Ja sanovat huonot uutiset myös, niin kuin ne ovat. Mutta näin ei ole käynyt. Meillä on nuorisosäätiötä, meillä on jääviysongelmaa. Kukaan ei tiedä, mitä on kehittyvien maakuntien Suomea koskaan kuultukaan. Ja mä oon sen verran yksinkertainen sielu, että mäkin oon täyttänyt sen vaalirahailmoituksen. Siinä kysyttiin, mistä olet rahaa saanut ja mitkä ovat summat. Jos et tota osaa täyttää, niin kuinka sä voit säätää ihmisille lakeja? Et mitenkään. Kyllä se osataan täyttää, mutta kun ei ole haluttu kertoa. Ja tässä on iso rappio, jota ei ole haluttu kertoa. Ja nyt sitten sanotaan, että voi kun vaalirahat on niin kovassa. Ainoa puolue, jolla vaalirahat eivät ole kovassa, on ruotsalainen kansanpuolue. Sillä on miljoonia säätiöissä. Niin se voi ilmoittaa, että tämä säätiö on meitä lähellä oleva taho ja voidaan maksattaa kaikki siitä. Kaikki muut ovat vaikeuksissa. Ja kun me katsomme tätä isoa energiaverouudistusta, tämä on teille sanottava, koska kohta tulee sähkö- ja lämmityslaskut, jotka tulevat uuden energiaveron mukaan. Takaan, että huomaat muutoksen. Se, mistä olet tottunut maksaa sähköstä ja lämmöstä, on aivan eri tasolla kuin uudet laskut. Mitä tapahtui? Jyrki Katainen ilmoitti, että Kela-maksu poistetaan, se on 750 miljoonaa ja se korvataan energiaverojen nostolla. Mitä tapahtui? Tuloveroja maksaa tässä maassa 2,2 miljoonaa ihmistä. Eli ne, jotka käyvät töissä ja maksavat siitä tuloveroa. Mutta jokainen teistä. Eläkeläinen, opiskelija, työllinen, työtön maksaa energiaveroja. Niin se taakka, joka ennen oli niille, jotka käyvät töissä, niin siirrettiin kaikille 5,3 miljoonalle ihmiselle maksettavaksi. Ja kappas vaan, näin kerätään se 750 miljoonaa myös pieneläkeläisiltä, pienituloisilta, kaikilta niiltä ihmisiltä, joilla tuloveroa ei päässyt rokottamaan. Ja tämä on sitten vihreä verouudistus tulevaisuuden puolesta. Tämä oli keino, jolla köyhä kansa, pienituloinen kansa pistettiin maksamaan isojen firmojen Kela-maksun poisto. Ja tätä et pysty selittämään 45 sekunnissa TV-ruudussa. Se vaati tämän verran aikaa. Mutta kun nyt huomaat, kun se lasku tulee, niin huomaat, että näin napattiin ja sanottiin, että ei verotaso ole nostettu, se on kulutusvero. Sama on arvonlisävero. Sitä maksavat kaikki. Ja sen maksaa myös kaikista pienituloisin ja kalliisti. Ja meillä kun tehdään näitä ratkaisuja, ne ovat isoja ja juureen meneviä. Sitten pari sanaa viime päivien eduskunta. Hommista, koska sinne minäkin haluan palata, jos äänet riittää. Pentti Oinoselle tapahtui työtapaturma. Hän töppäsi ja jätti esityksen tekemättä. Se oli virhe, hän on sen tunnustanut ja sillä siisti. Mutta toinen asia, mistä nyt Savon Sanomat riekkui tämän päivän pääkirjoituksessa, oli Britannian EU-maksun poistaminen, jotka esityksen Raimo Vistbacka teki. Niin se on tänään eduskunnassa otettu käsittelyyn, ja se on hallituspuolueiden ja demareittajani hyväksytty, että Suomi maksaa 74 miljoonaa Suurvalta-Britannian osuutta EU-jäsenmaksusta. Ja tämän me halusimme poistaa. Ja tämän esityksen olen aina itse tehnyt, kun olen eduskunnassa, nyt kun en ollut. Niin Vistbacka teki sen. Se hylättiin. Mutta mitä teki Hannes Manninen, keskustalainen valtiovarainvaliokunnan puheenjohtaja? Hän esitti keskiviikkona, että tämä on laiton, ettei tätä saa käsitellä.
Hän on itse valtiovarainvaliokunnan puheenjohtajana valiokunnassa esittänyt tämän asian hylkäämistä ja käsitellyt sen siis itse. Jos hän olisi ollut johdonmukainen, hän olisi silloin kertonut, että tämä on laito, eikä hän voi käsitellä sitä. Kaikki eduskuntien valiokuntien puheenjohtajat kokoontuivat ja totesivat, että Vistbackan esitys on laillinen. Toivon, että Savon Sanomat kirjoittaa tämän pääkirjoituksessaan oikaisten, että näin oli asia. Meillä on nyt tärkeät vaalit edessä ja minulta on tänään kysytty 4 eri haastattelua asiasta ja sanoi, että pelottaako nämä kannatuslukemat. Sanoi, että ei pelota, koska on tehnyt pitkän tien, 13,5 vuotta ollut puolueen puheenjohtaja. Ja ajatelkaa, maailma on aika ihmeellinen. Kun aloitin Iisalmessa, täällä on muutamia ihmisiä paikalla, kun minut valittiin 97. Silloin kun valinta tuli, niin puolueen kannatus oli 0,9%. Olin 13 vuotta nuorempi ja ainakin 13 kiloa kevyempi, mutta valittiin kuitenkin. Ja tuli ensimmäinen kalluppi, jolloin kannatus oli pudonnut 0,7. Ja sanottiin, että ei oo karismaa, ei tuu mitään. Sanottiin, että ei tuu mitään, järkeä voi olla, mutta ei tuu mitään. Ja arvaa harmittiko? Harmitti tietysti. Nyt olen kyntänyt, kylvännyt 13 vuotta yhdessä meidän jäsenkunnan kanssa. Ja nyt ei sanota, että ei oo karismaa. Eli mitä on tapahtunut? On tapahtunut sitä, että työlle tulee tulosta, jos on oikea linja, jos on oikea asia. Mutta pitää olla sitkeyttä ja sitkoa. Ei politiikkaa voi aloittaa huipulta. Mäkin olen tehnyt sitä pitkään ja rakentanut. Ja silloin se tulee, jos ihmiset huomaa, että tuo aidosti ajaa asiaa. Kukaan meistä ei ole toistemme kanssa joka asiasta samaa mieltä. Se on ihan luonnollista. Ajattelkaapa nyt vaikka omaa perhe-elämää. Ootko rouvas kanssa tai miehes kanssa aina kaikista samaa mieltä? En minäkään ole. Mulla on lääkärivaimo, että mä oon jatkuvassa lääkärivalvonnassa, eli se on kyllä ihan mielenkiintoinen asia. Mutta kyllä meillä aina ainakin 2 kertaa viikossa sanotaan, että ton asia voi sanoa noin ja älä nyt noin sano. Ja onko nyt kravatti niin tai onko se näin ja näin poispäin. Eli mutta mikä on se poliittisen johtajan kansanedustajan tehtävä? Se on ottaa vastuu. Ja silloin kun menee väärin, niin sanoo, että erehdyin. Silloin kun tein virheen, niin ei mitään oho, vaan anteeksi. Puhutaan suomea ja kerrotaan miltä tuntuu ja miten asiat on. Tätä ihmiset odottaa, että arvostetaan kuulijaa ja äänestäjää sen verran, että puhutaan niin, että hän ymmärtää, puhutaan niin, että itsekin ymmärtää. Ja sitten otetaan vastuu. Ja politiikassa se vastuu kannetaan vaaleissa. Tuleeko valituksi vai ei? Näin se meni. Se ei sen monimutkaisempaa asiaa ole. Ja nyt sitten meillä tulee aika kova vaalitaistelu. Ja mä pahaa pelkään, että Suomessa rapa lentää hieman samaan malliin kuin muualla Euroopassa ja Amerikassa, että ruvetaan puhumaan kielteisiä asioita henkilöistä. Se on aivan oikein, että voidaan arvostella, että tämmöinen on kokoomuksen linja tai tommoinen on perussuomalaisten linja, mutta silloin kun yksittäisiä ihmisiä ruvetaan syyllistämään, ei olla hyvässä vauhdissa. Mutta huumorin keinoin voi toki aina toimia ja pitää myöskin toimia ja saada asia perille. Seppo Kääriäinen on aivan mainio mies. Kun mä pyrin täältä 99 eduskuntaa, osa muistaa, että mä oon pyrkinyt Kuopion vaalipiiristä eduskuntaa, sain 3,500 eikä valittu. Niin mä muistan, kun Kääriäistä katteli Siilinjärven torilla, kun se tuli sinne pitkässä palttoossa, kätteli lähimmän ihmisen, nousi siihen ja sanoi, että antakee voimoo. Ja kansa antoi voimoo. Tuli hirveä vaalivoitto kepulla. Ja sit se nosti kaulukset pystyyn ja häipyi. Eli kyllä niin kuin täytyy sanoa, että Kääriäinen on erittäin taitava poliitikko.
Hän silloin sanoi, että siitä Soinista ja perussuomalaista ei saa puhua mitään. Ei hyvää eikä pahaa, ei mitään. Eikä paljon puhuttu, eikä paljon tullut ääneenkään. Nyt puhutaan sekä hyvää että pahaa. Ja ei se mitään, se täytyy kestää. Täällä on ehdokkaita paikalla ja heidän tukijoita. Ehdokkaille mä sanon, että oon ylpeä siitä, että oot ehdokas. Ja tukijoille sanon, että oon ylpeä, että sinut on joku pyytänyt omaa tukiryhmäänsä. Koska Suomi ja suomalainen demokratia on puolustamisen arvoinen. Me ei olla kovinkaan monessa asiassa enää tasa-arvoisia täällä yhteiskunnassa. Mutta joitakin on. Jos ajatellaan, että toinen meistä on rikkaampi kuin toinen, toinen on kauniimpi kuin toinen on terveempi kuin toinen, mutta meillä kaikilla on yksi ääni. Ei ole mulla kahta, eikä sulla kolmea, vaan kaikilla on yksi. Ja se on se demokratian asia. Mulle tulee aika usein ihmiset sanoa, mitä mieltä ne on, ja se on hyvä. Ja niin kauan korvat auki ja kuuntelen, jos ihminen sanoo, että mä en äänestä enää ketään, niin mä sanon, että kiitos mielipiteestä, seuraava puhuja. Koska mä en voi menettää sun ääntä, enkä voi saada sitä. Niin miksi tuhlaan aikaa sinulle, kun sä et arvosta sen vertaa, että sä käytät omaa ääntäsi. Joskus ihmiselle pitää sanoa, että herätys, että arvosta itseäsi ja käytä ääntäsi. Se on nimittäin, täällä on myöskin sen ikäluokan ihmisiä paikalla. Että tämän maan itsenäisyyden puolesta on taisteltu ja kovaa, jotta olisi se äänioikeus ollut. Niin on se nyt sitten kumma, jos et voi sinne äänestys paikalle mennä ja antaa omaa ääntäsi. Mä arvostan kaikkia vakaumuksia, jokaista ihmistä ja mielipiteesi, sinun oma mielipiteesi. Ei se voi olla väärä, se on sinun mielipiteesi. Ja siihen sulla on oikeus. Ja tää on se demokratia ydin, että vaalit järjestetään sen takia, että katsotaan, että millä mielipiteellä on enemmän kannatusta kuin toisella. Mutta ei se mitä merkitse, että sinun täytyy luopua omastasi, jos kerran olet jotakin mieltä. Tämä on mun mielestä hyvin tärkeää. Ja mä oon huomannut sen, nyt kun mä oon kulkenut pitkin Eurooppaa, että meillä Suomella, meillä on kaikki mahdollisuudet hyvään yhteiskuntaan ja elämään. Meillä on tilaa tarpeeksi, meillä on puhtaat vedet, meillä on terveydenhuollot, koulutukset. Perusasiat on kunnossa, mutta aina voidaan tehdä hieman paremmin. Ja se edellyttää, että meillä on valta meidän omissa käsissä. Ja me ollaan tässä kaikki tasa-arvoisia. Ja sen takia näistä vaaleista tulee valtava myllerrys. Mutta se on hyvän puolesta eikä ketään vastaan. Ei vielä ole yhtään ääntä annettu. Mutta kyllä tullaan näkemään suuri poliittinen muutos, jonka tuloksena mä toivon, että tätä maata johdetaan rehellisesti. Kipeätkin päätökset voidaan tehdä, ne perustellaan ihmisille. Ja sitten jos ei tämä linja miellytä, niin ensi vaaleissa äänestetään toisin. Mutta sellainen kerta kaikkiaan on loputtava, että on laitonta vaalirahaa, on peliä ja puliveja. Ja sitten myöskin Eurooppa-asioissa pitää ihmisille kertoa, mitä nämä takausmekanismit ja vakausmekanismit merkitsevät. Eli ne todennäköisesti merkitsevät sitä, että niitä Kreikan ja muita rahoja ei koskaan saada takaisin. Pitää uskaltaa sanoa, että näin on asian laita. Ja siihen vaaditaan selkärankaa. Ja sen takia mä oon erinomaisen hyvillä mielin tulossa takas sieltä Euroopan unionista. Mutta olipahan silmiä avaava reissu. Jos joku sanoo, että ei olisi voinut uskoa, niin kyllä olisi. Ajatelkaa, te tiedätte, täällä on paljon ihmisiä, jotka tietää, mikä on hehtaari. EU:n päämajassa on 40 hehtaaria huoneita. Siellä on 10 000 ihmistä töissä päivittäin. Se on kuin muurahaispesä, kun sinne aamulla menee kattoon ja sekaan vaan sotkemaan.
niin meillä on jo liikaakin lainsäädäntöä ja liikaakin yksityiskohtia, jotka pitää hallita. Ei niitä kukaan hallita, sen minäkään. Mutta meillä on hyvä tulevaisuus. Ja mä toivon, että tässä illan aikana aion olla tässä, Kike esiintyy ja ollaan täällä paikan päällä, niin voitte tulla keskustelemaan. Mä aion olla täällä pari tuntia ihan teidän käytettävissänne, että jos tulee mieleen asioita, epäkohtia, tilanteita, juristien ole, en pysty ottamaan nyt mitään paperinippuja mukaan, mä oon keskellä vaalitaistelua, mutta jos neuvon tiedän, niin kerron. Ja tiedän muuten, että paikalla on myös juristeja. Tai ainakin yksi juristi. Eli voin pistää ton Pekka hommiin, jos sikseen tulee. Mutta kiitos teille, että tulitte. Käydään hyvä keskustelu yhteishengessä. Vietetään kiva ilta. Pekka lupas puuroa kaikille. Jos löytyy manteli, niin siellä voittaa jotain. Manteli löytyy. Voittaa siellä maali. Voittaa siellä maalitkin. No niin. Mutta omasta puolestani mä kiitän ja vietetään hyvää ilta yhdessä, nautitaan Kiken hyvästä musiikista ja esityksestä. Kiitos kaikille, siunattua ja rauhaisaa joulua, voimia ja varjelusta, kaikkea hyvää. Ja huhtikuussa käytä ääntäsi, koska vain sinä voit sen antaa. Kiitos paljon.